henkilö uhannut aseella ja 102 maantiekadulla, niin otetaan suuntiin myös tuonne kohteeseen. Oli eräässä baarissa joku mies uhkaillut naisia ja tällä miehellä oli sitten ollut kertomansa mukaan ase. Mihinkä suuntaan? Tästä oikealla vai? Tonne, toi. Siellä oli paikan päällä sitten siviilipoliisi, joka kertoi sitten radioon, että mies on poistumassa taksilla paikalta. Joo, nähdään. Pysäytetään. Taksi ei ollut päässyt 100 metriä pidemmälle, joten heti kun käännyimme taksin perään, niin tämä kyseinen taksi pysähtyi. Pysy siinä! Pidä kädet näkyvillä! Käänny ympäri! Käänny ympäri! Käänny ympäri! Kädet selän taakse! Mies vaikutti siinä käskytystilanteessa ihan rauhalliselta, joten kiinniotto sujui ihan rauhallisesti. Tosin hän ihmetteli hieman, että mistä on kyse. Lähde menemään vaan, niin joo. Joo, ja meillä on kohde hallinnassa raudoissa. Mikä homman nimi on? Katseeko sä tuo? Mä tulin kotoa tuolta noin. Joo. Tuo tähän baariin. Ja katseeko sä oli tuolla? Joo. Ne tappelee keskenään kumpi. Joo. On soittanut mulle ja ei ole mitään muuta. Joo. Ei mitään muuta. Mies kertoi, että ei ole mitään oikeastaan tapahtunut, että siellä baarissa oli entisten naisystävien kanssa tullut jotain vähän pientä sanaharkkaa. Me hetkeksi aikaa tonne asioita. Paikalle tuli sitten myös toinen partio ja partion jäsenet sitten jututti näitä naisia. Ja siinä kävi sitten ilmi, että siinä on jonkunnäköistä pahoinpitelyäkin tapahtunut. Ja kukaan ei ollut asetta varsinaisesti nähnyt, että tämä mies oli sitten ilmeisesti vaan sanallisesti uhkaillut ampuvansa toisen näistä naisista. Sitä mä en tiedä missä on kotona se. Sen takia käsiase. Se sanoi mun äsken, että sit hän tappaa tämän molemmat, jos poliisit. Veti mä sairaan, että se on niin vaan. Mut mitään välineitä on saatu nyrkillä tuolta? Ihan täysin. Nämä molemmat tapahtumapaikalla olleet naiset ovat tämän miehen entisiä kumppaneita. Ja he ovat sitten törmänneet tässä baarissa ja siitä on alkanut sitten välienselvittely, mikä on sitten johtanut tämmöiseen selkkaukseen. Toinen naisista kertoi, että mies oli lyönyt häntä nyrkillä 2 kertaa kasvoihin. Ja toinen naisista kertoi, että hän oli ollut tilanteessa mukana ja hänen vaatteita oli revitty, mutta mitään muuta fyysistä hänelle ei ole tehty. Pääsettekö te nyt kaverin kanssa? Te hankitte kyytin itselleen ja... Päästään. Mihin te olette menossa? Kotiin. Eli katajisto antoi määräyksen kotiin, että siinä sanotaan kirjoittaa. Alright. Täällä. No niin, henkilö saatiin kiinni ja eikä häneltä löytynyt mitään asetta. Mutta tässä on kumminkin semmoista tietoa tullut poliisille, että edelleen saattaisi olla kyllä henkilön ase kotona. Niin nyt mennään sitten laitokselle ja vähän selvitellään lisää näitä asioita. Kuljetettiin mies poliisilaitokselle, kirjattiin rikosilmoitus ja toinen partio lähti sitten tekemään kotietsintää. Kotietsinnän tuloksena asunnosta löytyi 2 ilmakivääriä, jotka ei erillistä lupaa tarvitse.